Tämä ohjelmasarja kertoo 4 suomalaisesta teollisuusyrityksestä tiukan paikan edessä. Oppivatko ne uusia taitoja pärjätäkseen, kun maailma murenee ympäriltä? Seuraamme yrityksiä 5 vuoden ajan. Kyse on työpaikoista ja se koskettaa meitä kaikkia. Högfors Salo. Venäjän kaupan jäätyminen ja lomautukset varjostavat venttiilitehtaan kevättä. Hermot kiristyvät ja myyntimiehen mitta alkaa täyttyä. Me oltiin tehty sikana duunia sen eteen, että kaikki lomautukset saataisiin purettua. Ja sitten tulikin märkä rättipäin kasvua. Puristeteos Kangasala. Yrittäjä teki isot investoinnit ja sitten iski taantuma. Perse auki, mennään eteenpäin. Nyt uhkaa kassakriisi, on mentävä pankkiin. Ekin muovi Pieksämäki. Onnistunut sukupolven vaihdos turvaisi perheyrityksen tulevaisuuden, mutta vaihdos tuntuu etenevän hitaasti. Isällä varmaan vähän niin kuin mietintämyssy päässä, että miten hänen pitäisi suhtautua tähän asiaan. Elektrorakenne Tuusula. Perinteinen alihankinta kannattaa heikonlaisesti, kulut on pidettävä kurissa. Nyt on taas ollut viikko ihan kuollut. Vaihtelevan tilauskannan huippuja tasoittaa uuden tyyppinen metallimies, freelancer. No rakastan sitä työtä. Mä nautin oikein siitä, kun mä saan tehdä sitä. Nokian mukana vajonnut Salon alue sinnittelee eteenpäin ja yksi yrittäjistä on läppäventtiilien valmistaja Högfors. Toimitusjohtaja haluaisi myyntiryhmästä tehoja irti. Myynti pitää saada nousuun taikka sitten tämä homma loppuu. Tällä hetkellä harmittaa ja voimakkaasti nämä lomautukset ja mä en pääse tekemään sitä omaa työtäni, mikä mun pitäisi tällä hetkellä tehdä. Ei tässä varmaan, Matti, siitä kysymys on, että sun täytyy hirteen mennä, että kyllä tämä tästä ratkee kuule. Ristiriidat myyntitiimissä kärjistyvät ja kotimaan myynnistä vastannut Matti päätyy tekemään äkkiratkaisun. Mitä tuli? Larri 315 tonnia. Iso. Mun mielestä me oltiin tehty sikana duunia sen eteen, että kaikki lomautukset saataisiin purettua. Ja sitten tulikin märkä rättipäin kasvu, että osa porukasta pistettiin toistaiseksi lomautetuksi, eli hyvin pitkäksi ajaksi todennäköisesti. Irtisanoudun ja se tuli hyvin nopeasti se tilanne. Mulla on aika nopea sähäkkä luonne ja kun päätöksiä tehdään, niin niitä tehdään, eikä niitä jäädä pyörittelemään. Mun mielestä myyntiryhmä toimii hyvin, se pieni ydinporukka, niin se toimii hyvin. Mutta siellä on muita sisäisiä jännitteitä ja sitten se laukee jotenkin. Tässä tilanteessa oli se, että mä lähdin, irtisanouduin. Toivon siitä, että hän teki hyvän ratkaisun ja menestyy valitsemallaan tiellä. Matin lähtö on todella kova isku. Mun aikana ehdottomasti paras myyjä, mitä meillä kotimaassa on ollut. Kyllä tulee Matti tosi ikävä, myös henkilökohtaisesti, täytyy sanoa. Mä olen tottunut aina siihen, että ihmisiä menee, ihmisiä tulee. Ihmiset tekee omia ratkaisujaan. Ja ne aina vaan sitten paikataan ja usein käy niin, että tulee vielä parempi henkilö tilalle. Useimmiten on käynyt niin. Högforsin palkkaama konsultti Iisa Merikallio on käynyt jo pari kertaa valmentamassa myyntitiimiä. Tähän mennessä konsultin metodit eivät ole ihastuttaneet toimitusjohtajaa. Mä olen aika konkreettinen ihminen, että kyllä se tarvitsee sitten mennä aika semmoisiin konkreettisiin asioihin, mitä tässä yrityksessä on, lähtee yrityksen arvoista esimerkiksi. Konsultti on taas paikalla. Mitähän tänään tapahtuu? Tänään mä aloitan sellaisella vähän erikoisella harjoituksella, jossa katsotaan, että miten högforsilaiset suhtautuu heidän omaisuuteensa ja toisiinsa. Ottakaa jokainen 2 pallukkaa sieltä
mustikoita. Joo. No niin. Tuliko tilaus? Tuli tilaus. No. Hienoa. Te saatte nyt 5 minuutin ajan olla hiljaa. Eli ei saa sanoa mitään. Saa lähteä liikenteeseen. Liikettä niin veli. Joo. Kyllä ette peräkkään, kun köyhän talon porsaat siinä. Täytyykö liikkua? Saako istua? Hajaantukaa, älkääpäs hajaantukaa passamaan. Tärkeintä on olla hiljaa. Mä en osaa olla hiljaa. Okei, me voidaan varmaan lopettaa. Mä luulen, että nyt alkaa tulla riittävän paljon näitä eri tekijöitä. Mitäs arvaatte, että mistä tässä oli kyse? Mitä nämä oli? Myyjän tärkein ominaisuus on, että pystyy olemaan vähän hiljaa ja pystyy kuuntelemaan, mutta eihän noita nyt hirveästi kuunneltu, mutta piti olla hiljaa ainakin. Erittäin hyvä oivallus, joo. Tämä demonstroi myyntitilannetta siinä mielessä, että teillä oli jotain ehkä tarjottavaa. Te päädyitte kävelemään niiden pallojen kanssa suurin osa. Nyt mitä olisi vielä mahdollisesti saattanut tapahtua, että joku olisikin lähtenyt tarjoamaan sitä omaa palloa toiselle. Se harjoitus symboloi aika hyvin Högforsin tilannetta, että jokainen on hyvin omien haasteidensa kanssa niin hyvin itsekseen, liikaa itsekseen tällä hetkellä. Yksi konsultin tuomista menetelmistä on jäähypenkki. Siihen joutuu, jos myyjä syyllistyy työssään jossitteluun tai sitkutteluun. Kuka on käynyt jäähypenkillä viimeisen 2 viikon aikana? Ei tässä ehtinyt, ei ollut reissus ja muuta. Niin. Työkalu ei ole siis käytössä, eikö niin? Ei ole. Ei. Se on ihan crazyä mun mielestäni tuo ajatus siinä mielessä, että kun me keskustellaan täällä, niin se mutta tulee suomalaisessa sanankäytössä ja tulee jos ja isikin aina. Ei se toimi. Siitä on sellainen hyöty nimittäin, että jos te olisitte menneet sinne istumaan, niin se olisi alkanut ohjata ajattelua siihen suuntaan, että se mutta vähenee. Mikä on turha mutta-sana ja mikä ei turha mutta-sana? Tai mikä on turha konditionaali ja mikä on aiheellinen konditionaali? Turha isi on sellainen, että jos olisi asiat paremmin, niin sitten... Tämä olisi hyvä idea, mutta... Juuri näin. Siinä se kiteytyi. Molemmat kiteytyi siinä täydessä. Tällainen huonosti menestyvä yritys, niin siellä keskitytään hirveän paljon ongelmiin. Sen sijaan, että keskityttäisiin kaikkiin niin kuin ratkaisuihin, jäähypenkki oli nimenomaisesti tarkoitettu siihen, että sillä sitä voidaan lähteä harjoittamaan. Mä oletan, että mun ja Mikon käsitys siitä, että minkälaisilla eväillä ja minkälaisilla työkaluilla tästä päästään, niin on hyvin erilainen. Kärsivällisyys konsultteja kohtaan on aina vähän piukalla, että kun mutta jos ne otetaan käyttöön, niin voin antaa takuun, että toimii. Tämä on ehdottomasti haasteellisin työ, mikä mä oon koskaan kohdannut. Aika konkreettisesti voidaan puhua suoraan asioista, että niitä ei mun mielestä välttämättä tarvitse haahuilla niin jostakin niin kaukaa, että puolet porukasta ei tiedä, missä ne edes on. Mä yritän löytää sellaisen tasapainon, mutta antaako Mikko mulle luvan tulla vielä seuraavan kerran? Venäjältä on odotettu venttiilitilauksia pitkin kevättä turhaan. Mikko ja Patrik lähtevät Moskovaan tutkimaan, miksi kauppa ei käy. Tietysti aina on semmoinen mahdollisuus, että joku on siellä vienyt markkinaosuuksia. Ja se lähinnä kiinnostaa. Sanoisin, että 2 viikon sisällä täytyy lähteä liikkeelle siellä selkeästi. Ruveta tulemaan tilauskantaa isompiakin projekteja. Sinulla kriittisiä hetkiä sen suhteen tässä edetään tällä hetkellä. Nähdään sitten pääsiäisen jälkeen. Nyt minä. Hyvää turvallista matkaa. Kiitoksia. Hyvää pääsiäistä. Kiitoksia. Se oli onnenposti. Kiitos. Moro. Suomalaiset teknologiateollisuuden yritykset palkkaavat yhä enemmän väkeä, mutta eivät Suomessa. Alihankkijoille ei riitä enää tarpeeksi töitä Suomesta, eivätkä ne ole kyenneet vientiin. Pienten ja keskisuurten yritysten osuus viennistä on pienempi kuin muissa maissa. Kolmannen polven yrittäjä Ville Mäenpää taistelee pitääkseen firmansa pystyssä.
12 tunnin työpäivän päälle murheet vievät usein yöunetkin. Konsultti on kehottanut Villeä keskittymään myyntiin ja siirtämään tehdassalissa ohjat tuotantopäällikölle. Sun pitää oikeasti luottaa itteesi. Sä oot paras tohon tehtävään. Mutta kun se kaikki ei ole pelkästään mustakin. Stressin aiheita riittää edelleen, myös hallin puolelta. Meillä sattui viime viikolla semmoinen juttu, että ensiksi täällä kundit piirsi niinku tuotteet, sitten ne jo kertaalleen ne suhteen, sitten mulle soittaa Helsingistä asiakas, että näimme paikalleen, niin mulla rupesi vähän sinkoon korvien välissä. Tää pelleily niinku riittää nyt. Että ei tällainen kenenkään yrittäjän rahat riitä tehdä kaikkea 2-3 kertaa. Mun mielestä salissani ei ole sellaista näkyvää huonoa henkeä, mutta se mikä mua aina yllättää sinne saliin kävellessä on se, että miten kiireetön tuntu siellä on. Silloin kun menee teollisuudella lujaa, niin se tsemppi tulee niinku porukalle. Et silloin painetaan niinku duunia lujaa ja katsotaan, että kaikesta tulee kunnollista. Sitten kun tulee tämmöinen taantuma, huolimattomuus, välinpitämättömyys lisääntyy tuotannossa ja se on erittäin huolestuttava. Se ei ole missään tapauksessa heidän ammattitaidosta ja osaamisesta kiinni, vaan se on semmoista niin kuin ote niin kuin herpaantuu. Teillä on kaikilla laput meidän toimituksista, mitä pitäisi saada ovesta pihalle. Pitkästä aikaa tuli niin kuin meillekin tietoon se, että mikä heidän mielestään nyt on niin kuin mennyt pahiten pieleen. Koska jos tekee virheen ja sitten ei kukaan sano, että nyt sä teit väärin, niin eihän sitä osaa korjata. Jokaisen pitää pystyä ottaa vastaan se, että jos on niin kuin väärin tehnyt noin, niin kantaa vastuu siitä. Firman raha-asiat helpottuivat piirun verran, kun roboteille saatiin hankittua yötyötä. Kiinteät kulut painavat kassaa kuitenkin niin, että Ville harkitsee tekevänsä pelisiirron ohi toisen osakkaan. Mä oon tässä nyt monta kuukautta jo koittanut täällä meillä puhua tämän toisen omistajan eli Visionin kanssa tästä asiasta, että meillä on todellinen kassaongelma. Mä tein sitten vähän omavaltaisia päätöksiä. Vastoin isänsä tahtoa Ville päättää marssia pankkiin. Jaha, morjesta. Morjesta, hyvää päivää. No niin, terve. Tulin sillä kiinteistön laina-asialla ja nyt ikävä kyllä näyttää tilanne siltä, että siihen tarvitsisi maksujärjestelyyn keksiä jotain muutosta. Ja tietysti mä haaveilen tällä hetkellä siitä pienestä noin puolen vuoden lyhennysvapaasta. Nyt mennään niin tiukalla kassalla, että tässä rupeaa tulemaan tämmöisiä muita maksuongelmia, jonka kautta sitten saattaa tulla asiakasmenetyksiä, että tämmöinen jousto olisi kyllä todella iso asia meille tällä hetkellä. Joo. Kyllä siihen pankki ilman muuta hyvin suhtautuu, että tämähän on pikku pakkokin, eihän tässä tule muuten mitään. Eikä tässä vaiheessa oikein kannata pistää hanskoja naulaan. Ei. Eiköhän me lähdetä tämän mukaan tätä suunnittelemaan, että tehdään se puoli vuotta nyt sitten koroilla ja sovitaan sitä tarkempia ehtoja sitten. Aivan loistavaa. Yes! Siinä nyt säästettiin kuitenkin useita kymmeniä tuhansia euroja rahaa, mutta käytännössä se johti siihen, että isän kanssa siinä tuli aikamoinen riita sitten sen jälkeen tuloksena. Että Konsultti Hanna Kallion mielestä Villen pitäisi etsiä uusia asiakkaita ja satsata myyntiin. Tässä kohtaa mun suurin huoli on se, että sä et pysty tekemään molempia. Niin mun mielestä pitäisi löytää joku toinen ihminen myyntitehtävään. 19 hengen metalliyritys Kangasalla päättää rekrytoida ensimmäisen varsinaisen myyjänsä. Minkä takia sä olisit tähän hommaan paras? No, mähän on helvetin hyvä. No, mä hallitsen aika hyvin tämmöiset lanseerausasiat. Mä oon joutunut tekemään niitä niin paljon. Se on ehkä jopa 250 ihmistä, jota mä oon palkannut urani aikana erilaisiin tehtäviin, että osaan palkata hyvin ihmisiä, niin mä sanoin Villelle, että mä oon mielellään tässä mukana. Mitkä sun mielestä määrittelee onnistumisen myyntityössä? Hinta, toimitus, varmuus ja sitten laatu. Joo, mutta jos ajatellaan vielä sitä
sun tekemistä, eli sitä myyntityötä? No yksi hyvä asia on asiakkaalle? Suhteet. Eli jos sä hallitset, niin kuin mä aika hyvin hallitsen noita keskusliikkeiden tätä organisaatioa. Mulla olisi täällä nyt semmoista 3 tuotetta, johon me itse uskotaan vahvasti. Itse henkilökohtaisesti mä uskon siihen paaluun kaikista eniten. Ja me päästään siinä hinnoittelussa meidän kilpailijoiden tasoa alemmalle tasolle. Edullisemmin kuin muut. Mikä on se syy? Se on oikeastaan se menetelmä, millä se tehdään. Joo. Mä oon kyllä sitä mieltä, että tuossa teräskierrepaalussa niin ei lähdetä missään nimessä myymään sillä, että sen saa niin kuin edullisemmin kuin muualta. Me halutaan tietysti jonkinmoinen myyntikate. Ei edes lähdetä sen asian kanssa niin kuin liian ahneeksi, vaan me haetaan tietyllä tavalla massaa, koska meidän menetelmä on niin mahtava niiden valmistamiseen. Mitäs mieltä sä oot tästä? Kyllä mä lähden sinne laatu edellä, mutta nämä ostajat viime kädessä katsovat sen hinnan. Mun on mentävä niiden asiakkaiden luoksi ja vakuutettava se näistä tuotteista. Tämä on se. Ja mä oon aika hyvä vakuuttamaan. Joo. Miten monta myyntikäyntiä sä oot valmis tekemään per viikko? Mä voi hypätä kun sukuhaudalla tuolla niin asiakkaiden luona, jos se on tarpeellista. Tässä on hirveä kiire jo. Ei näitä jouluna osteta, vaan nyt. Oletko sä valmis ihan täysin provikkapalkkaseen myyntityöhön? Kyllä, nimenomaan. Ei muuta kuin provikkapalkkainen. Mun mielestä ensivaikutelma oli erittäin hyvä, siis niin kuin oikein reipas ote ja onhan hän siis selvästi sellainen haastajatyyppi, jota myyntimiehen tarvii ollakin. Muuten mä tykkäsin, että oli hirveän realistinen teollisuusmyyjä. Mä näin hänet niin kuin teollisuusmyyjänä aika hyvin. Ville uskoo paalujen menekkiin lujasti. 20 000 2013, 2014 niin tavoite on 75, tyytyväisyystaso on 50. Ja meillä on mahdollisuus ton tuotteen kanssa muuallakin kuin kotimaan markkinoille. Virtasalmella sijaitsevat Ekin muovi ja RST-lapit saivat alkunsa, kun teknisten aineiden opettajana toiminut Erkki Lappi päätti ryhtyä yrittäjäksi. Siitä sitä 85 vuonna aloitettiin ja silloin 96 neliötä ja nyt sitä tuolla on jo hehtaarin noita hallitiloja. Viulun kantolaukun lujite ja palopostiasema oli mitkä teollisuus pyyti kehittämään ja niillä tuotteilla lähdettiin liikkeelle. Suurimmat laajennukset tuli tässä 2007-2010, kun tehtiin toimitiloja, että nyt meillä tässä on näitä liki 10 000 neliöä katettua aluetta. Sadat pieksämäkeläiset ovat saaneet toimeentulossa sieltä ja ennen kaikkea sille Virtasalmen elinvoimaisuudelle se on tärkeää. Touhukas yrittäjä on löytänyt aikaa myös luottamustehtäviin. Täytyy sanoa, että yksi paha vika meikäläisellä on, että kun johonkin toimintaan lähtee, niin siihen tulee vähän niin kuin pitkä ikäisyyttä. Perustettiin melontaseura Majavan melojat, siinä on puheenjohtajana edelleenkin, se on jo kohta 30 vuotta ollut Suomi-melotapahtuman vetovastuuta johtomelojien osalta. Tulee 29. kerta, tulee nyt ensi kesänä Virtasalmen urheilijoissa. Etelä-Suomen kauppakamarin puheenjohtajuus, kunnan hallituksessa, valtuustossa, osuuspankin hallinnossa, Suurisavon osuuskaupan hallituksessa olen, Kemian teollisuus ry hallituksessa, muoviteollisuus ry hallituksessa, työvaliokunnassa, Suomen luitemuoviteollisuuden puheenjohtajan opetushallituksen työryhmässä Tekesi Fimek-hankkeissa 30 vuotta tuli pidetty koristeveistopiiriä. Niin se 30 vuotta tuntuu niin kuin olevan semmoinen niin kuin lyhin varttaali meikäläisellä kohtaa. Mä kun ihmisten kanssa tekemissä juttelen ihmiset ei huomaa sitä, minä kaappaan niiltä itse energiaa, niin mä jaksan sitten mennä taas eteenpäin. Erkki Lappi on halunnut yritystensä kantavan vastuuta pienellä paikkakunnalla, huolehtivan ihmisistään. Yrityksen menestymistä voidaan niin kuin mitata paljon monella muulla arvolla kuin se, että mikä on viimeisen niin kuin viiva alla, mikä on se tulos. Siinä on niin kuin ympäristöarvo, sosiaaliset arvot, että miten työntekijät viihtyy, onko niihin satsattu. Nykyaikaan on heti, kun työt vähenee, niin heti pistetään
porukka lomautukselle ja pihalle, niin Erkki on pitänyt aina ihan viime tippaan asti. Riippuu vähän stressikertoimesta, että minkälainen se on. Että välillä sitten tartutaan kaikkiin pieniin asioihin. Liian tarkkojen ohjeiden antaminen, niin se tietyllä tavalla ärsyttää. Välillä tulee kiitosta, välillä ei. Uhkaa potkia munille, mutta ei ole vielä potkinut. Omanlaisessa. Lappien klaani on tiivis perheyhteisö. Oltuaan päivät yhdessä työpaikalla, Lapit jatkavat touhuamistaan samalla porukalla myös vapaa-ajalla. Me ollaan niin kuin oikeasti 24 tuntia yhdessä. Voihan sitä sanoa yhdessä, kun niin lähellä asuu. Ja sitten mennään vielä viikonlopuksi mökille yhdessä. Siellä koitetaan välttää sitä töistä puhumista. Et se on 10 € sakko, kuka sanoo aina työasioista. Kesälomalla matkaillaan yhdessä. Valita! Niin, aina urputtaa siellä. Istu tänne näin vääntämään. Ei 10 kilometriäkään kotoa ensimmäinen takana. Kun on ollut rankempaa aikaa ainakin tässä viimeisen parikin vuotta, niin tämähän on tämä meidän tämä perhepiiri, niin tämähän on eräänlainen tukiverkosto. Yrityksissä saatiin sukupolven vaihdos käyntiin, kun Tatjanasta tehtiin muoviyrityksen ja Petristä metalliyrityksen toimitusjohtaja. Nyt on kulunut 3 kuukautta ja todellisia muutoksia johtajuudessa ei ole juuri näkynyt. Erkki on hieman muuttunut omituisemmaksi. Isällä varmaan vähän niin kuin mietintämyssy päässä, että miten hänen pitäisi suhtautua tähän asiaan. Mutta tämähän on vähän kuin oma lapsi tämä yrityskeidas tässä, niin mitenkä sen voisi nimittäin sanoa. Se tahtoo suojella, ettei tulisi niitä, vaan toiset tehdään yhtä hyvin tai paremminkin kenties. Sehän tulee vaan, kun on vuosikymmeniä tehnyt ja aina joutunut tekemään ne päätökset ja kehittämään kaikki menemään, niin ei se ihan niiden rukkasten luovutuksella ihan niin mene. Kyllä tässä saa vielä muutaman päivän töitä tehdä, että tämä kokonaisuus lähtee rullaamaan. Konsultti Harri Mähöstä huolettaa. Jos yrityksiä pyöritetään yhä vanhoilla rooleilla ja rutiineilla, sukupolven vaihdos ei etene. Mun mielestä Tatjanan tehtävät pitää täsmentää. Eli ei tässä ole pelkästään kysymys siitä, että mistä Eki luopuu, vaan myöskin siitä, että mistä Tatjana luopuu ja painottaa ja panostaa enemmän toimitusjohtajan tehtäviin kuin aikaisempaan sihteerityyppiseen työhönsä. Suomalaiset työpaikat ovat kiinni juuri pienten ja keskisuurten yritysten menestyksestä. Niissä työpaikkoja syntyy, jos on syntyäkseen. Monet vaikeudet vaivaavat teknologiayrityksiä ja uhkaavat duunipaikkoja, mutta jotain hyvääkin on. Kehittyvän maailman, väestön ja vaurauden kasvu luovat kysyntää muun muassa ympäristötekniikalle, jossa suomalaiset ovat vahvoja. Tuusulan elektrorakenne on perinteinen pieni alihankkija, joka työllistää 10 henkeä. 60-vuotiaan yrittäjän pitäisi nyt päättää, miten tästä eteenpäin. Vieläkö ryhtyisi laajentamaan ja ponnistamaan vai jättäisikö konepajan poikiensa käsiin ja antaisi harrastusten viedä? Ainoa oikea moottori on V8-moottori, muut on puolimoottoreita. Kulunut kevät on ollut tilauskannaltaan poikkeuksellinen. Aikaisempina vuosina niin ennen kesälomaa mietittiin, että millä selvitään ennen heinäkuuta näistä kaikista töistä. Nyt on taas ollut viikko niin kuin ihan kuollut. Ennakoimaton tilauskannan heittely aiheuttaa ongelmia. Välillä työntekijöille on vaikea keksiä hommia, välillä painetaan ankarasti ylitöitä. Ruuhkahuippuja tasoittaakseen Olli on löytänyt ratkaisun. Vähän tilanteesta riippuen niin 3-5 vuokratyöntekijää tai sitten freelanceria kuormitushuippujen tasaamiseen. Indrek Nommik on yrittäjäksi ryhtynyt keikkaduunari, jolla on useita työnantajia. Indrekki,
otetaan nämä seuraavaksi. Nämä itse asiassa liittyy siihen samaan projektiin, niin täytyy muistaa sitten katsoa nämä sisäpinnat, että ne tulee ihan vastaavaa laatua kuin näissä muissakin on. Että... Saumat hiota. Joo, kyllä tässä vaan tänään lähtee pintakäsittelyyn. Niin. Joo, onnistu. Aluksi, kun rupesin niin kiinnostumaan hiontatöistä, mä olin palkkatöissä ja melkein 10 vuotta. Sitten työkaveri vaan ehdotti, että on alkamassa markkinointi-instituutissa noin yrittäjäkurssit, että mitä jos kokeilta niin omin nimin tehdä. Nyt on mennyt 7 vuotta. Palkkatöissä oli tosi kiva olla. Että aina kesälomat oli säännöllisiä, talvilomat säännölliset. Oli kyllä paljon semmoisia vapaita enemmän, mutta yrittäjä on se toisenlainen vapaus. Että mä näen niin paljon enemmän ja paljon monipuolisempi on se työ kuin vain yhdessä työpaikassa niin tekisi päivittäin sitä samaa vaan joka päivä. Hioja on aika vähän, että oikeita hioja, uusia niin ei ole tulossa. Että nuoremmat vähän pelkää sitä työtä, koska se on hyvin likainen ja pölyinen työ. Ja vaikka joku pata, mistä pitää kaikki saumat sisältä hioa, mikä menee elintarvikkeelle, että pitää vielä kiilottaa sisältä, niin semmoisen ei ole kyllä monta miestä, kuka osaa semmoisen hioa. Moi! Iltavuoro alkaa toimia. No Indrekki on ollut meillä varmaan ensimmäisen kerran vuonna 2007. Kyllä se niin kuin näihin suhdannevaihteluihin, kyllä se on ollut loistava apu meille. Kukaan ei ole mua uhkana ottanut, että mä vien heiltä työt. Sisään kun olen mennyt aina, niin on ollut, että kaverit on siinä, että moi, taas niin tuli. Suuret kausivaihtelut konepajan töissä saavat yrittäjän pohtimaan työajan joustoja. On meillä tälläkin hetkellä muutama kaveri, jotka pitää viikon, ehkä 2 kesälomaa. On töissä ja sitten tammikuussa, kun on hiljasta, ne lähtee kuukaudeksi reissuun ja se on erittäin hyvä asia. Nykyaikana tulee 5-60 työtuntia ihan joka viikko, niin että se on ihan tavallista kuin 5-60. 40 tuntia kun tulee, niin tuntui, että olisi puoleksi työttömänä. Aina se raha ei olekaan ratkaiseva. Mä rakastan sitä työtä. Mä nautin oikein siitä, kun mä saan tehdä sitä. Että mä olen tottunut tekemään enemmän töitä. Että mun mielestä on niin kiva tehdä sitä, mitä osaa tehdä. Meillä on sitten vastassa Eurooppa, saksalaiset ja sitten siellä ne kiinalaiset Aasiassa. Kyllä ne kaapii ne kaikki työt, että kohta ollaan kaikki täällä sitten vähän keksitään jotain perunan kasvatusta tai muuta. Tässä on vähän tällainen, että ollaan niinku sen epätoivon ja hurmion välillä, että ollaanko me toisin sanoen Suomen halvi?